maalisin silleen, että lähdettiin vastahyökkäykseen Roope ja Filipin kanssa. Siinä mulla oli tilaa ja Filippi syöttää mulle, mutta eka se ei tullut läpi, mutta sai tökehtyä pallon mulle ja mä pääsin viimeistelemään lähietäisyydeltä. Totta kai se hyvältä tuntui, ensimmäinen liigamaali ja oli tosi hienoa, kun oli yleisöä paikalla. Se oli melkein unohtanut, mistä tuntui jollain yleisöä ja sitten oli tosi siistiä, että taas sai tulla katsomaan. Kausia alkoi mulla loukkaantumisella. Olin siinä pari ekaa peliä pois, mutta nyt mä oon päässyt kuntoon ja päässyt pelaamaankin jonkun verran. Ja kilpailu pelipaikasta on tietysti tosi kova, mutta sen teen töitä joka päivä, pääsin pelaamaan ja olen päässyt pelaamaankin pari peliä. Ja nyt toi maalinkin viimeiseltä, niin tuntuu tosi hyvältä.